Сечими кем я вижу вот так же эло холяксе измени муми кир. Силой сарн и технусте табакс. Мумин мамой кирю та и ту виянсан. Кайк се и я тандыче зарадот, да яд кси кирю тадам. Айган сирте с мумин полхи тедаш канзи кого на не майлим. Муми Пейкон хахмо syntyi Tuve Janssonille sattumalta. Eräänä kesänä 1930-luvun alkupuolella hän kävi veljensä kanssa kirjallista väittelyä Huussin seinässä. Ärtynyt Tuve piirsi seinään ruumimman kuvittelemansa olennon ja antoi sille nimen Snork, eli niisku. Jansson alkoi käyttää hahmoa Garmin-pilapiirroksissaan. Kohta olento sai nimen Mumin, eli Muumipeikko. Alussa muumit olivat pelottavia, mustia ja punasilmäisiä. Muumikirjojen myötä ne muuttuivat ystävällisiksi hahmoiksi. Jansson kirjoitti ensimmäisen muumikirjansa Muumit ja suuri tuhotulva talvisodan aikana. Hän kuvitti sen jatkosodan jälkeen ja kirja ilmestyi syksyllä 1945. Vuosien päästä Tuve kertoi, että sotatalvena 1939 hänen työnsä oli seisahtanut. Ja hän innostui kirjoittamaan jotain, mikä alkoi sanoilla olipa kerran. Kirjailija ei halunnut mukaan prinssejä, prinsessoja eikä pieniä lapsia, vaan valitsi sen sijaan Muumipeikon. Ensimmäinen muumikirja jäi melko huomaamatta, mutta uudestaan aloitteestaan innostunut Jansson jatkoi muumitarinoiden keksimistä. Yhteensä Tuve on kirjoittanut 13 muumikirjaa ja on luonut monia kymmeniä muumimaailman hahmoja. Hänen kirjansa on käännetty yli 50 eri kielelle, muun muassa liviksi, ja muumeista ovat tulleet maailman kuulut. Muumien 75-vuotisjuhlavuonna Suomi aikoo kunnioittaa Tuve Janssonin taidetta omalla liputuspäivällä. Suomen sisäministeriö suosittaa liputusta sunnuntaina 9. elokuuta aamu 8. ilta 9 asti. Mikäli liputus suomalaisten keskuudessa vakiintuu, päivä merkitään myös kalentereihin. Tuve Jansson tunnetaan parhaiten muumikirjoistaan. Hän oli myös arvostettu taidemaalari ja kuvittaja. Siksi päivän viralliseksi nimeksi tulee Tuve Janssonin ja suomalaisen taiteen päivä. Näin ollen naispuolinen taiteilija nostetaan suomalaisen taiteen edustajaksi.